Hallille ollaan saatu tällä kertaa tämmönen vieraileva tähti, eli toisin sanoen Yamaha DT, kevyt moottoripyörä, ja kaverilla on nyt vajaan viikon ollut kevarikortti ja 500 kilsaa hän on kerennyt ajamaan, ja rengas näyttää jostain syystä tältä, en tiedä minkä takia, täällä on jotain kärpäsiä koko underi täynnä. Joka tapauksessa tänään niin kuin lyhykäisyydessä vaihtaa tähän piikkidetsiin uusi takarengas, niin on vähän mukavampi ajalla eikä tuu sitten sanomista, eli tommonen tyylikäs nappulakumi sinne ja sehän on ihan pari minuutin homma, kun se sinne heitetään, ellei tuu mitään mutkia matkaa. Mikä kiinnike tossa on toi? Mitä siihen kuulosti tulla? Kerrostava suoja. Mun mielestä on kyllä parhaat ketjun kiristyöt, mitä voi olla tollaista. Sen kun kääntää vaan siitä. No, helpostihan se sieltä lähtee. Ootellaan tässä hetki, että toi kompressori pumppaa vähän painetta, niin saadaan rengaskone käyttöön. Eli testataan nyt, pystyykö tuommoista 18 tuumasta kapeata vannetta, niin laittaa tähän koneeseen fiksusti kiinni. Eli supermotovanteiden kai mitään ongelmaa, todennäköisesti toikin menee, mutta esimerkiksi jos olisi eturengas 21, niin se voisi olla vähän haastava. Mutta kokeillaan saada toi koneeseen kiinni, meillä se helpottaisi tosi paljon hommaa, kun täällä on sisärengaskin ja muuta, niin ei tarvitse sitten sitä vahingossa rikkoa rengasraudoilla. Siis tässä tosiaan nyt oli vähän vaikea kuvata, kun täytyy oikeasti keskittyä, se on sisärengas tosiaan. Ja sisärengas on tossa, testataan, että se ei vuoda, mutta tää on nyt, onko tää 7 vuotta ollut tää vanha rengas tässä, niin siltä se näyttää, eli ei sillä paljon oltu ajettu, mutta kyllä se aika hyvin on jämähtänyt tähän kapealle vanteelle, niin varovainen saa aina näiden kanssa olla, ettei mä se sisukummista rikki. No ei se sisärengas nyt näytä vuotavan, mutta se on vähän jotenkin muotoutunut, että tää kannattaisi melkein vaihtaa samalla, mutta ehkä se vaihtaa seuraavan renkaanvaihdon yhteydessä. Mennään se nyt ainakin toistaiseksi vielä ehjä, mutta toki kannattaisi vaihtaa kyllä ajalla. Toi vanha rengas saatiin napattua sieltä irti, ei siinä mitään, mutta voi olla, että tänne täytyy ehkä vaihtaa tää Jeesus-teippi, mikä on suojannut sisärengasta pinnoilta meinaan. Tää on päässyt kanssa aika hieman huonoon kuntoon, eli koitetaan tää repi jotenkin pois ja putsata tosta vähäseen ja uusi teippi päälle ja sit saa sen sisärenkaan laitettu. Sisärengas oli onneksi vielä ehjä, se on tuossa rengaskoneen hyvä puoli, että niitä on vaikea rikkoa sisärenkaita. Eli tää täytyy jotenkin nyt siivota ja sen jälkeen uutta kumia paikalle. Kieltämättä vähän epäilyttävän näköistä, että tuonne kun on päässyt vähän kosteutta ja sit siellä on ollut se jesari muuhimassa 7 vuotta päällä, niin se näyttää vähän tältä, mutta ehkä joku brake cleaneri saattaa pelastaa tämän tilanteen. 16 vuotta vanha vanne ei ole enää kovin hyvässä kunnossa, eli tässä nyt sitten on tuolla koneteräsharjalla putsattu ja nyt sitten vielä brake cleanerillä ja paperilla sieltä kaikki irti lähtevä vaan ja sen jälkeen uutta virallista vanneteippiä, eli toisin sanoen jesaria sinne suojaamaan sisärengasta noita pinnoilta ja no, kohta se on yhtä hyvä kuin uusi, että no ei se nyt ihan täydellinen ole, mutta ajaa asiansa ja ei nyt ainakaan mene huonompaan suuntaan. Siis kattokaa nyt ihan oikeesti mikä pullakumi tää on, eli siis mä en tiedä kuinka kapeeta vanne on, tässä on joku siis, tää rengas on 110/80 ja voi sanoa, että kyllä tämmösen kevarinkin vauhdella, niin tää on aikamoinen pullakumi ja se on 1,5 baaria painetta ja tää on kyllä kova kuin kivi, että ajomukavuus tän jälkeen. No, sitä ei todennäköisesti ole, mutta mä luulen, että tätä pystyy aika hyvin säätelemään tuota pintaa samalla tavalla kuin vanhassa renkaassa, niin sit voisi tulla kadulle vähän mukavampi ajaa. Ja se vaan sitten kipinkaapin detsiin kiinni ja homma on tältä erää valmis. Tehtävä suoritettu. Sinne on saatu aikamoinen pullakumi. No ei se nyt ole niin paha, mitä se voisi olla, mutta mä luulen, että ajomukavuutta tämän renkaan jälkeen ei ihan kauheasti ole. Ja tossa katsottiin vähän, että vatkaakohan toi vanne, mutta mä luulen, että se on kyllä ihan hyvä. Hyvä kuitenkin, kun miettii, että 16 vuotta vanha peli, eli 2006, niin mä luulen, että se on ihan hyvä. Ja uusi rengas on alla ja ainakin toistaiseksi ja pysyy ilmat vielä, niin sitten ei muuta kuin kovaa ajoa vaan detsillä. Jos toi kestäisi vähän pidempään kuin 500 kilsaa, mitä vahvasti epäillä, koska viikonloppu on tulossa, mutta no, ton taru ainakin loppu. Sinne meni. Huhhuh.